iso. Mikä se on? Otaks CR500? Moikka kaikille, se on Santtu täällä ja tervetuloa Harrastajan matkassa videosarjan toisen videon pariin. Ja tämä video koostuu nyt kauden avaustreeneistä Säkylästä, käydään sitä hiukan läpi ja samoin sitten vähän kuulumisia tuosta talvesta, kun en nyt siitä saanut sit mitään videoa aikaiseksi tänne. En saanut ihan noista projekteista, mitä tuossa oli aika niinku, työn alla, niin en saanut niistä ihan sellaisia, mitä mä olisin halunnut. Niin sen takia mä päätin jättää ne sitten vaan julkaisematta ja odottaa kevääseen, että ulkoradat aukee, että saadaan siitä sitten ehkä vähän parempaa kontenttia tänne. Mutta sitä saatiinkin odottaa nyt aika kauan, mutta ei se mitään. Kevät alkaa olla täällä Etelä-Suomessa ja ulkoradat on auki, joten ei muuta kuin let's go. Eli tosiaan, ensin myytiin toi vanha kisapyörä, sitä Samun kanssa tuossa ropailtiin vähän kuntoon ja pistettiin tikki, että siitä voi hyvin mielin luopua uuden omistajalle. Ja menikin kohtuun nopeasti kaupaksi ja tota noin, sikäli hyvä juttu. Ja sit hankittiin piikkirenkaat ja käytiin vähän vahdolla testailemassa tota lumisporiajamista, mutta se ei oikein tälleen varmaan neljäs kerta elämässä, mitä on käynyt lumisporia ajamassa ja tota noin, se ei ihan tälle harrastelija motocrossarille oikein meinannut millään lähteä sujumaan. Siinä oli sellaisia pätkiä, että siitä tuli ihan, se oli ihan hauskaa ja näin, mutta tuli oma pakarat tuli sen verran kipiäksi aina siitä penkisistumisesta, että meni melkein viikon verran, että pystyisi taas satulan päällä istumaan, että ei se ollut ihan kauhean helppoa eikä ihan kauhean hauskaakaan sitten loppujen lopuksi, mutta jonkun verran sitäkin ajoa saatiin ja päästiin siitä jollain tasolla nauttimaan. Kyllä arvostus nousee joka ikistä mantsamiestä kohtaan kyllä tämän jälkeen. Mut hypätäänpäs nyt sitten tohon kevätkauden avaustreeniin tonne Säkylään. Eli sinne lähdettiin sillä mentaliteetilla, että radalla ollaan mahdollisimman paljon ja ajetaan mahdollisimman niinku pitkiä settejä. Ja pidetään se vauhti sen mukaisena, että jaksaa niin kuin ajaa. Ja siinä onnistuttiinkin melko hyvin, tai oikeastaan ihan kohtalaisen hyvin. Et 3x20 minuuttia setit tuli ajettua. Ja onneksi mulla oli toi iskä siinä mukaan, niin hän sääteli sitten takaiskaria siinä aina settien välissä. Ja saatiin pyöräkin toimimaan aika paljon paremmin. Mitään vauhdin surmaa toi ei tietystikään ollut, kun mä ajattelin, että me jätän kaiken turhan repimisen ja riuhtomisen ja osumisen siitä pois, että ei satu mitään ja että jaksaa sitä ajaa myös mahdollisimman paljon. Joten summa summarum, erittäin onnistuneet ensimmäiset treenit ulkoradoilla ja tästä suuntavaa ylöspäin ja ajallisesti homma menee varmasti eteenpäin, mitä pidemmällä kesä tosta menee ja syksyn viimeistään siitä pystyy oikeasti nauttimaan siitä ajamisesta, siitä tulee hyvä fiilis, eikä vaan se, että seuraavan viikon paikat on niin kipeät, ettei niinku rappusia meina pysty kävelemään alaspäin. Mutta ei mitään. Tämä video alkaa olla paketoitu tällä. Seuraavasta videosta tulee mielenkiintoinen. Mä oon mukaan taas tämmöisellä Katarinan koulun kevätkarnevaaleilla ja siellä vähän crossipyörän kanssa keulimassa ja jakelemassa läpyisiä lapsille. Ja se on heille varmasti iso juttu siellä koulussa. Itseltä se on pieni ele, mutta on aivan loistavaa olla mukaan tämmöisessä niin sanotusti hyväntekeväisyystoiminnassa ja siitä tulee varmasti mukava päivä, mutta joten nähdään seuraavan videon parissa. Se on moro.